kas, hyvää huomenta. Meidät ajettiin vähän puukatoksen lipa alle istuskelemaan. Ja meillä kiehuu vesi, joten me hörpätään kahvit ja teet ja lähdetään sitten polun päälle. Vähän tehtiin reittisuunnitelmaa uusiksi. Niin. Ja lähdetään tiputtelemaan kohta polkuja pitkin eteenpäin. Hossa, pentaksi. Ikinä ennen en ole eksynyt, hän ajatteli hilpeänä, enkä ole koskaan ollut läpimärkä. Hemuli heilutti reippaasti käsivarsiaan ja tunsi olevansa kuin se laulun henkilö, se, joka tuhannen penin kulmaa kotoaan sateessa yksinään taivaltaa ja on niin villi ja vapaa. Kas huomentaa. Mites siellä naapuri nukkuu? Ihan hyvin. Yllättäen hyvin tähän sateen ropinaan ja niin taas uuteen paikkaan. Ihan semmoinen perhe. Jonkin verran se yöllä ripotteli. Aika vähän itse asiassa, mutta nuo tarpit korostaa sitä ääntä niin paljon. Ne on kuin rumpukalvoja sitten, ettei sitä paljon tarvii sataa. Mutta joo, itsekin kyllä hyvin nukkui. 7 asti rojotettiin menemään. Joo. Ja ei mennä näköjään aina ihan sateettomassa ilmassa kumminkaan mun reissulla. Nyt on harmaa päivä tulossa. Katsotaan, miten siis sadepäivän melonta menee. Miru hyvin kumminkin. Mut joo, me hörpätään tässä aamuteet, syödään myslit ja pakataan eväät järkevästi. Ja sit siirrytään tohon järven päälle. Aletaan meloskelemaan kohti Hossan luontokeskusta. Jatketaan siis järvenpäin. Thank you.
Soittaako, jos mä painan tosta vai tuleeko sitten ne yhteystiedot? Se varmaan soittaa. Mutta niin, miksei sitten soiteta? Niin sä saat soittaa. Niin. Se on vähän huonossa paikassa. Onko täällä jokin vaira verkkoa vai? Jos se on siinä valmiin. Se on Halttusen Jaska tässä, tervehdys. Kuuluuko? Hei, jes. Eli fillaripäiväkirja tyyppäröinen tässä. Ja eilen teidän isäntä heitti meidät tuonne Julmaölkylle. Ja ollaan nyt tässä vesisateessa meloskeltu ja pienissä näissä puroissa kasteltu itsemme ihan hyviä. Meillä on vielä matkaa tässä koko päivän ajaksi. Mutta me lähdettiin tässä vaiheessa soittelemaan, että onko teillä mitään saunaa vuokrata meille ensi yöksi? Entäs se puulämmitteinen, mihin aikaan se on? Me voidaan lämmittää se itse sitten. Ei tarvi huolehtia siitä. Voiko nää pihapiirissä niin olla riippumaton? Noniin, on mökkeet. Noniin, no me keitään sitäkin vielä sitten tässä harkinnan alueella. Aivan loistavaa. Niin, me nähdään ilman. Kiitoksia. Kiitos paljon. Moi. On mökkiä ja on saunaa, että kaikki on fine. Thank you.
Tervehdys. Se ois nytten Martin Selkosen ja Hossan reissu taput. Ikimuistone, elämyksellinen vaihderikas seikkailu takana. Jos sen aloittaisi sen purkamisen tästä päivästä. Julmaylkyltä herättiin. Vesisateen ropinaa. Yöllä muutaman kuuron heitti siinä ja 7 asti rojotettiin takapuolet homeessa nukkuen ja se varmaan oli sitten 8 korvilla, kun hypättiin backrafteihin abouttiaralla. Saatiin backraftit täytettyä kamoilla, ettei satanut paljon. Mutta sitten kun lähdettiin melomaan, niin koko aamupäivän sato vettä, välillä enemmän ja välillä sitten vähemmän ja välillä aivan sitten niin maan perusteellisesti. Oli märkää. Meillä oli suuri ajatus vielä aamulla ja eilisessä, että me käytäisiin katsoa värikalliot. Siinä vähän oltiin saatu väärää informaatiota, kun ajateltiin, että me päästään niin kuin meloen sinne värikalliolle, kun lähdetään Julmaylkylle. No ei pääse. Sinne jää semmoinen pien kaistalle semmoinen aika pitkähkö, matala koski. Niin eihän sitä mennä kuin kävelle ylös. Niin. Se jäi sitten melomatta. Ja sitten oman mokan saattelemana olimme varustautuneet todella huonosti sadepäivään, niin eihän meillä ollut edes sadehousuja mukana. Aikamoinen aivopieru siinä kohtaa. Joten värikalliot jäi pihlalle näyttämättä. Joo, se oli ehkä vähän harmi, mutta sitten vähän ajateltiin, että miten ne näkyy, jos kalliot on ihan märät ja tummat. Ja sitten tosiaan oltaisiin jouduttu jättää backcraftit siihen ja kiipeämään jotain vuoren seinämään ja sitten polun päälle kävellen pari kilsaa. Sitä ajateltiin, että helpompi. Joo, ja ehkä siinä myös sitten, että meillä oli aikaista pitkä melontapäivä edessä, joten me ei ehkä sitten haluttu. No ensimmäinen syy on se, että niinku huonot varusteet, mennään sille. Joo. Joo. Mutta värikalliot kannattaa käydä kattoo. Mä kävin silloin Hanko Nuorkam reissulla Julmaölkyllä ja silloin mä kävin kävelemässä siellä värikalliolla ja se oli pysäyttävä hetki kerta kaikkiaan. Harmittaa, että en niitä pihlalle nyt pystynyt näyttämään, mutta ensi kerralla sitten. Jääpä hänelle sitten yksi syy tulla ainakin uudestaan tämän. Mutta mä luulen, että niitä on tullut tässä matkan varrella muutama lisääkin.
Jes. Vaihderikas melontapäivä. Mitäs sä siitä sanoisit? Joo, vaihteleva. On ollut omat hetkensä semmoinen epätoivo ja ärtymys ja kaikki mahdollinen. Koko tunneskaala käytiin läpi. Joo, ja sitten iloa ja innostusta ja semmoista, en tiedä, vauhdin hurmaa, mutta... Itse voin nostaa käteni yhdeksi syylliseksi siihen, me lähdettiin avoveteen melomaan, niin laitettiin evät backraftien pohjaan. Ja oletus oli kumminkin, kun tuonne lähdetään melomaan, että nyt backraftillä pääsee, vaikka siellä on tuommoinen niin kuin 10 senttinen evä pohjassa, että pääsee ne virtapaikat melomaan. Ei päässyt. Sinne jäi jumiin osaan paikoista sen kanssa. Ja sitten siellä vähän purtiin hammasta välillä. Mutta sitten pidettiin tauko jollain tulentekopaikalla ja mä nappasin pihlan backraftista se evän pois, niin siitä alkoi tyttökin hymyilemään se. Joo, alkoi luistaa vähän paremmin. Ei jäänyt jokaiseen kiveen kiinni. Mutta aika huisi päivä, 17 kilometriä. Upeita maisemia. Ihan niin kuin semmoinen täys erämaajärvi fiilis. Koska eihän siellä ole rakennuksia missään, ei mökin mökkiä. Siellä täällä joku autiotupa, mitä myös melojat voi käyttää. Ja sitten siinä aamupäivän kylmissämme meillä heräsi semmoinen ajatus, että olisipa mukava päästä saunaan. Ja heti kun päästiin niin kun tulentekopaikalle ja vähän verkkoa taas kännykkään, niin kaivettiin tämän Hossanportin puhelinnumeroja, tänne soittoja. Täällä oli puusauna vapaana. Just heiteltiin löylyt siinä tossa ja käytiin uimassa ja syötiin sen jälkeen oikein juhlaateria, tehtiin maittavat tonnikalapastat vielä tohon. Mahtava lopetus retkelle. Juhlailta. Joo. Ja jotenkin on ylpeä tosta likasta kyllä, kun tänne soitin ja sitten pihlalta sen jälkeen kysyn, että haluatko lakanoihin? Eli täällä olisi ollut mahdollisuus varata tuommoinen mökki. Täällä on useita tuollaisia pieniä mökkejä, että haluatko pihlassa mennä lakanoihin, mennä nukkumaan vai riippumattoon? Niin mikä oli vastaus? Aika apteekin hyllyltä tulee, että riippumattoon. Niin. Tähän saunan eteen järven rantaa laitettiin riippumatot. Ja tässä sitten tämän seikkailun viimeinen yö. Jep. Mutta. Kelles me pihla suositeltaisiin tätä? Ei ehkä ihan alkajaisiksi, ehkä Hossan pyöräilypoluille, kun aloittaa maastopyöräilyn, on aika haastavaa, niin kuin mäkin nyt oon pyöräillyt, mutta kyllä välillä oli sellainen tuskahiki, että juurta ja kiveä ja mäkeä joka suuntaan. Ja joo, kyllä. Että vähän kannattaa miettiä sinne lähteä, eikä ehkä noin älyttömällä tavaramäärällä. Joo, ehkä se... Tästä reitistöstä. Ehkä se ei välttämättä ole bikepackeri-unelma-reitti. Et pärjää ja joka paikasta sit loppujen lopuksi pääsee, koska me ollaan tässä nyt. Joo. Mutta pitää varautua, että joutuu taluttamaan ja nostamaan. Ja joutuu tunkkaamaan paljon. Toki taidoista riippuen, mutta ei sitä läpeensä ajeta. Et sitä talutettavaa löytyy tuolta reitistöltä paljon. Mutta sitten siinä on se vaakakupissa juttu, että se on niin älyttömän hieno ja erämaamainen reitti. Mutta kun tuonne reitille lähet, niin ota kartta mukaan. Siellä on aika paikoin epäselvät ne merkinnät. Me oltiin välillä vähän ajoittain hukassa siellä, mutta meillä oli kartta mukana. Ja kartta on hyvä olla erityisesti mukana tuolla melomassa. Joo, siellä ei siis ollut minkään näköisiä opasteita ei missään. Ei. Että se on ihan sen oman kartan lukutaidon ja kartan varassa, että löytää mihinkään siellä. Helppo se on suunnistaa, koska siinä periaatteessa on yksi kapea järvijono, mitä pitkin mennään, mutta pitää vaan osata sit oikeasta paikasta kääntyä niille pienille laskujoille, mitä pitkin sitten pääsee tuonne Hossan luontokeskukseen. Ja vedenpitävä kartta on kaikkein paras.
me oltaisiin oltu aika pulassa, kun toi mun kartta löysi vedestä pari kertaa. Kello tuolla pitkin järveä, mutta... Mikä itsellä jäi tästä retkestä päällimmäiseksi mieleen, on se, että mä sain tehdä tämän mun tyttären kanssa. Mä oon aika ylpeä tosta likasta. Ja siitä, että kuinka hyvin meillä niinku kemiat tällä retkellä oikein pelasi. Se alkuperäinen suunnitelma, mikä meillä oli, niin sehän meni ihan läskiksi niinku alusta pitäen. Me alettiin pommittaa silleen, vaihtamaan ideoita tuossa reitin varrella, että olisiko sittenkin parempi tehdä näin ja niin kuin, tehdäänkin näin ja mennään sittenkin tonne ja tehdään se nyt. Niin me saatiin yhteistyöllä tästä reissusta aivan mielettömän upea. Että me niin kuin, oltiin molemmat joustavia sen suhteen, että mitään mitä suunniteltiin ei ole pakko tehdä, vaan tehdään se mitä halutaan ja mihin pystytään. Totta. Hän on älyttämätä. Joo. No, mutta joo, olihan se huikea karhukojukokemus. Oli. Otin selkonen, ihan pysäyttävä homma. Ja me näihin päiviin on mahtunut karhukuvausta satoja ruutuja. Odotan innolla, että pääsen niitä niin kuin editoimaan. Tähän reissuun on mahtunut 40 kilometriä bikepackin pyöräilyä Hossan upeilla poluilla ja ei niin upeilla poluilla. Ja 17 kilometriä melontaa. Ja tosi paljon hyttysi. Ja mä käräisin. Joten ottakaa syrtekit mukaan ja itikkahuput ja systeemit. Kyllä täällä ötököit riittää. Erityismaininta siitä. Tosi rauhallista. Mm. Siis näiden päivien aikana kymmenkunta ihmiseen me ollaan törmätty. Jokunen juoksemassa, muutama pyörällä. Tänään kun melottiin, niin nähtiin jossain harjun päällä kaksi tyyppiä juoksenteli siellä. Ja pari tuli meloinkin julmaölkyllä vastaan. Mutta niin kuin tosi rauhallista. Kaikki niin kuin taukopaikat, tulipaikat, niin me ollaan keskenämme saatu olla siellä. Aika lailla. Joten... Me aletaan nukkumaan. Likka on rättipoikki, ötökät kiusaa, se haluaa tuonne hyttysverkon suojiin. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kiitos, Pihla, että sain tehdä tämän sinun kanssasi. Tämän samoin. Pistä kanava seurantaan. Totta. Kommentoi jotain kivaa ja tykkää videosta. Kuunnelkaa järjen ääntä. Näin. Suomi on seikkailijan paratiisi. Pysy tarakalla. Jatketaan seuraavalla videolla. Aivan loistavia seikkailuja sinne. Turvallisia semmosia. Liikut sitten millä hyvänsä, mutta polkupyörällä se on kivempaa. Kireitä ketjuja siis. Seuraavaan kertaan. Se on moro. Noin. Tervepä terve. Aina sitä jotain höpötettävää jää. Eilen Hossan portilta ajeltiin juhannusta viettämään tänne Mäntyharjun mökille ja riippumatot ripustettiin tuohon meidän selän taakse. Joten siinä ajomatkalla sitten tuli mieleen vielä juttuja, mitä meidän mielestä olisi tärkeää niin kuin kertoa teille. Niin pistetään paukautta ennen nyt tähän. Eli varusteista ainakin tarvii kertoa. Pihlahan meni periaatteessa mun kaikilla vanhoilla. Pihlalla on mun vanha pyörä ja mun vanhat pyöräilylaukut. Sillä pyörällä mä oon itse tehnyt ensimmäiset bikepackin retket, millä sä nyt oot. Se on ihan liian iso Pihlan ajettavaksi, joten niin kun Pihlalle siitäkin kaksi peukkuu ylös, että sillä konkelilla se veti noita 40 kilometriä Hossan kansallispuiston polkuja. Mutta ihan hyvin kumminkin. Ihan joo, joo, ei se mikään älytön on se vähän reilu. Joo, mutta... Mikä on niinku tärkeää tietenkin se, että niinku retkellä nukkuu hyvin. Eli Pihlan majoite. Mun vanha riippumatto ja tarppi, mutta Mavajalta me saatiin lainaksi sulle niin Andor-kiltti, joka on Kumuluksen selva 450 untuvainen. Ja pitää lunttaa se sun makuupussi, että sä tarkenit siellä. Siellä varmaan
yöllä laski lämpötilaa ehkä sinne alle 10. Niin sulla kumminkin oli Pajakin Kore 550 makuupussi, missä on komfortti -3. Niin miltä susta tuntui näissä vermeissä nukkua? No siis tosi hyvin siellä, kun oli viileitä öitä, niin kyllä välillä sai vetää koko makuupussin ihan niin kuin kiinni asti. Joo. Oli kyllä niin kuin tosi hyvä nukkua siinä niin kuin sit 8-7, että siellä olisi sit ollutkin. Niin. Kyllä oli. Hyvät vermeet. Eli et palellut? En. Eikä ollut kuuma. Mutta taas sitten heitto edelliseen yöhön, koska täällä oli varmaan, en mä tiedä, siis helteet puski päälle, kun lähdettiin pois, niin 15, en tiedä. Sitten ne oli jo vähän liian kuumatkin. Joo, aika paljonkin liian kuumat, että tästä nyt heittää koko makuupussi kyllä hikkaa. Niin, eli varmaan Andor-kiltti olisi pitänyt sitten ottaa lämpösisilmoissa kokonaan pois, että noilla kamoilla olisit pärjännyt. Mutta siellä +10 pihla pärjäs noilla kamoilla niin kuin täydellisesti yhtä. Jes. Meillä kävi jonkin sortin aivopieru, kun lähdettiin sinne julmaölkylle ja kerättiin varusteita. Toki säätiedotukset vähän niin kuin petti. Luotettiin ehkä vähän liikaa niihin, että se lupasi vaan meille seuraavalle päivälle vesikuuroja. Mutta sehän ei pitänyt paikkansa, vaan sitten sitä vettä tuli niin kuin enempi ja vähempi. Ja me ei otettu jostain syystä sadehousuja mukaan. Joo, se koitu kohtaloksi. Se koitu meidän kohtaloksiin kohti, koska pöksyt märkinä molemmat. Itse mä siellä yhdellä laavupaikalla kuivattelin sortsini tehokkaasti nuotion loimussa. Mutta se oli yllättävän tehokas. En ole ennen tolleen niin kuin sortseja nuotiolla kuivatellutkaan, niin se oli ihan elämys sekin, kun sortsit höyrys kuin mitkäkin. Joo. No sit ennen märät housut siellä niin kuin backcraftissa, niin kuin ei päässyt tuuleen ja oikeastaan niin kuin jaloilla on siellä alla tosi lämmin. Se on jännä, vaikka se on periaatteessa kylmää vettä vasten, niin siellä on tosi lämmin, mutta sitten kun nousee ylös ja tulee vähän tuuli niihin litimärkiin housuihin, niin sitten oli kyllä kylmä. Mutta jos backrafteilla lähtee melomaan sitä reitistöä, niin menkää ilman sitä evää. Ottakaa eväät pois sieltä, että ne vesistöjen ylityksetkin onnistu pihlalta sen jälkeen ihan hyvin, vaikkei sulla ollut sitä. Sä sait hyvin pidettyä sen suunnan, kunhan meloi koko ajan. Niin, jos on noin matalalla vesi, niin siellä ei pääse mihinkään, kun se evattaa kaikkiin kivinkin. Kyllä. Mutta yksi erittäin tärkeä huomioarvoinen juttu on se, että kuinka puhtaat vedet Hossan kansallispuistossa. Joo, älyttömän kirkkaita puroja. Sä olit aluksi aika niin kuin skeptinen siihen, että miten sä uskallat niistä puroista ja järvistä juoda, joten meillä oli vedenputsari mukana ja sillä putsattiin sitä vettä. Mutta sitten loppuretkestä niin koskesta ja puroista suoraan vaan vettä ja niin juomarakkoihin ja keiteltiin sitten niistä teet ja kahvit. Niin herkullista vettä, joka paikka täynnä ja kirkasta kuin mikä. Emme voi ihan suoraan suositella tietenkään kaikille, että ottakaa se vedenputsari mukaan varmuuden vuoksi, mutta me oltiin rohkeita. Oman harkinnan kyllä varassa, mutta ei ainakaan vielä mitään tullutkaan. Ei. Olikohan meillä vielä jotain muuta? Vedet, varusteet, varusteista me käytiin. Erinomainen lisävaruste backraftiin MRS:n, niin se etulaukku, mikä mulla oli backraftin päällä, saa melomulta myös. Niin sinne sai kaiken mahdollisen kahden hengen varusteet niin kuin sen päiväretken ajaksi. Kaikki eväät ja systeemit sai sinne mahtumaan. Siitä oli sitten kätevää nyt. Niin ei tarvii sitten repästä niin kuin sitä ISS-säilytysjärjestelmää siitä backraftista auki ja pumpata ilmaa, vaan niin kuin ne oli kaikki siinä valmiiksi vesitiiviisti siinä päällä. Joo. Se oli mainio pussukka. Pyörät, laukut, kaikki toimi moitteettomasti. Majoitteet toimi kummallakin. Oliko jotain ylimääräistä mukana? Oliko mulla jotain? Ei mitään suurempia kyllä. Jäikö joku puuttuma? Ei. Se oli ihan mielestäni yllättävääkin, että mä olisin olettanut, että jotain olisi jäänyt. Mutta eipä kyllä. Aika hyvin me osattiin. Joo.
Itellä ehkä niin kuin oli ylimääräisenä niin kuin otsalamppu. Oli niin valoisaa koko ajan, että ei tarvinnut. Oikeastaan otin sen otsalampun sitä varten, että mä lukisin kirjaa, jotenkin se kirjakin oli turha. Kyllä meidän päivät kumminkin venyi silleen, niin kuin siinä tössötellessä ja matkaa tehdessä, niin kuin iltapalaa, ruokaa laittaessa niin myöhään, että sitten oli ihan valmis nukkumaan kyllä sitten päivän päätteeksi. Ei siinä tehnyt mieli alkaa kirjaa availemaan aina. Periaatteessa sit jotain, mitä ei niinku käyttänyt pukkiralta särkylääkettä, mutta onhan niin, ne aina niinku hyvä olla mukana. Ne pitää olla mukana, ensiapulaukku kyllä. Mm. Joo. Eikä siinä vielä kaikki. Yksi semmoinen erittäin oleellinen juttu jäi mainitsematta. Ruoka. Hyvä. Kaiken alku juuri. Hyvä ruoka, parempi mieli. Yes. Onhan se, kun yksinkin lähtee retkelle, niin se on niin kuin tosi tärkeä, että niin kuin saa niin kuin polttoainetta retkelle. Mutta kun lähtee sitten niin kuin jälkikasvunkaan vähän nuoremman väen kanssa tai joka on vähän arempi erilaisille erikoisille ruuille, niin on hyvä varata ihan kunnon sapuskat sinne mukaan. Me varattiin niin kuin joka päivälle niin kuin yksi niin kuin oikea ruoka, joiden lisäksi sitten vähän niin kuin oli sitä kuivasapuskaa kumminkin. Ja sit sä vielä niin kuin hokasit sit vielä, kun käytiin menomatkalla kaupassa, niin... Mahtokarkkeen digestiö ja eli mahtokarkkihampurilaiset. Joo. On aina hyvä kyllä olla kaiken varalta matkassa mukana. Joo, se oli ihan Pihlan oma ajatus, että käydään hakemaan mahtokarkkihampparitarvikkeet vielä sitten siinä kaiken muun loppusälän ohella. Ja ne olikin ihan loistavat siellä sitten aina jälkkäriksi paistella päivän päätteeksi. Eli varatkaa kunnolla hyvää sapuskaa, semmoista sapuskaa, mikä maistuu ja mistä kummatkin tykkää. Ja sitä kannattaa olla aika paljon. No sit semmoista pientä myslipatukkaa, snickersiä, pähkinää, kaikkea mitä pystyy sit joka välissä vähän haukkaa, kun tulee tarve tai paha mieli. Juuri näin. Joo, jes. Ja niin kun... Ehkä semmoisia niin kuin tähän loppuun vielä semmoisia oleellisia asioita, mitä kannattaa ottaa huomioon, kun sä lähdet juniorin kanssa tonne retkelle. Me aloitettiin kahdestaan suunnittelemaan tätä retkeä yhdessä. Niin itse koen, että se on ollut niin kuin tosi mukava, että on ollut meille yhteinen retki niin kuin alusta asti. Et Pihlan siitä alkuperäisestä ideasta, että lähdetään karhukojuun, se muodostui snadisti pitemmäksi seikkailuksi, että otettiin se hossa siihen ja yhdessä päätettiin, että pyöräillään ja melotaan ja yhdessä päätettiin, että mitä reittejä tehdään ja yhdessä päätettiin, miten niitä sitten sillä retken päällä niitä reittejä muutettiin. Ja niin kuin semmoisella tiiviillä yhteistyöllä ja toisen kuuntelemisella, niin retkestä saatiin täydellinen. Jep. Kuunnelkaa toisianne. Ottakaa niiden muksujen ajatukset myös niin kuin huomioon, koska ne on välillä parempia kuin oma. Yeah. No niin. Me lopetettiinkohan me se video niin kuin siellä niin kuin siihen paikkaan. Että siinä oli jo ne loppuhöpinät kyllä. Eli sitten tästä vaan mennään takaisin. Joo, kun mä sanoin kaikki, että seuratkaa ja kommentoikaa kaikki. Yes. Kivaa. Se oli siinä. Nyt meni Seppille ruttuun. No se on hyvä.
pihlalla jotain kysyttävää? Joo, no oikeastaan ehkä se, että sä tässä aikaisemmin... Joo, ei käy. Sitä... No niin, kas hyvää huomenta. Yö on kuvattu. Ilta on kuvattu, yö on kuvattu. Ei. Eys. Eys. Ja tosissaan, en tiedä miten tää video oikein menee, missä järjestyksessä mikäkin tulee. Mut mehän oltiin siis viime yö tuolla. Siis mehän oltiin viime yö... Voi jesta. Mikä? Martin Selkonen. Oliko se semmonen? Joo. Saatiin kyyti tänne. Portti. Saatiin kyyti tänne Hossan portilta. Mitäs jos täältä ei halua tulla pois? Niin, jähdistä paljon. Sun pitää sillä olla tossa, niin voin sanoa sulle. No sano sinne. No kun sä oot tässä. Siinä. Jaa! Okei, ota. Jadam, höpö, toimiiko mikki? Toivottavasti. Toimiiko? Kas, ei näin vaan. Tervepä terve kaikki ihmiset. Aloita sinne. En halua aloittaa. Ja aluksi tosi arka siihen, että ei voi suoraan järjestää. Siinä loppuu infopläjäys vielä tähän väliin, joten palataan vielä hetkeksi sinne Hossan portin tienoille vetämään loppuun tämä setti. Kiitos ja hei. Hyvää juhannusta.